Hei! Voisiko täti antaa muutaman euron, että mä saisin ostettua ruokaa? Täti? Odotas vähän. Mä vaan sulle 50, jos teet mulle yhden palveluksen. Voidaanko me jutella hetki? Mulla ei ole nyt aikaa jutella sun kanssa. Muutenkin sulkemassa, joten tervetuloa huomenna uudestaan. Niin no, en mä tullut tänne mitään ainakaan ostamaan. No täällä ei ole sulle mitään tarjolla. Joten voit sä nyt poistua vai pitääkö mun soittaa poliisit? No soita, jos haluat. Ainoa, mihin mä oon syyllistynyt, on rakastuminen suhun. Mä oon siis niin kyllästynyt noihin sun juoniisi. Ei rakastuminen ole mikään juoni. Mulla on niin paha olla ilman sua. Mitä hämmästiä? Joku tyttö lukitsi meidät tänne. Mä en halunnut aiheuttaa sulle enempää ongelmia, joten päätin jatkaa matkaa. Kiitti kaikesta ja sori kun joudut valehtelemaan mun puolesta. Siru. Siru? Missä oot? Miksi sä vastaat, kun mä soitan? Vastasinhan mä nytkin. Mihin sä lähit yhtäkkiä? Takas lastenkotiin. No sinnehän sä nyt viimeiseksi halusit. Sitä naapuripoliisia, joka sä pelästyit. Vai sitä mä kertoisin vaarille? Mä nyt vaan tajusin, että vaikka tietyt asiat ärsyttää, niin mun on parempi täällä. Ei sun tarvii huolehtia. Kyllä mä pärjään. Aiot silti pitää tän numeroa. Jos mä joskus soittelisin. Äläkä chattaa tai lähetä mailia. Mä soitan sulle. Pakko mennä. Johtaja tulee. Me ei saada soitella näin myöhään. Moi. Mun täytyy vielä käydä putsaan noin parit pöydät, ellei joku halua tehdä sitä mun puolesta. No ei todellakaan. Hei, anteeksi, mutta me suljetaan. Sori, mua harmittaa vaan, kun menee ruokaa hukkaan. Mä vien tän mun koiralle. Okei. No meiltä jäi myymättä pari sämpylää. Sä saat nekin, jos sä haluat. Kiitti. Saapahan rekku kerrankin, kun on herkkupaloja. Hei, sun pitäisi nyt oikeasti lähteä. Kiitti vielä niistä sämpylöistä. Joo, eipä kestä. Toivottavasti sun koira tykkää niistä. Ihan varmasti. Mä oon oikeasti ihan varma, että toi syö ne sämpylät itse. No joo. Ja millaistahan Topilla on siellä bileissä? No varmaan ihan tylsää, kun sä et oo siellä. Miksi sä et siis mennyt sinne? No kun se on joku äijäilyilta. Tytöt ei päässyt messiin. No sääli nyt sitten, että Niko ei mennyt. No pakko varmaan hyväksyä, että en istu koskaan kavereita. Mä käyn vielä tsekkaan, että vessat on siistit. Okei. Okay. Hui, säikähdin. Sori, ei ollut tarkoitus pelästyttää. Mitä ihmettä sä teet täällä? En mitään. Vai siksi, eikö sulla ole mitään paikkaa, mihin sä jäisit yöksi?
Olisiko sulla heittää 2 euroa? Mä hukkasin mun matkakortin enkä pääse kotiin. Niin anteeksi, olisiko sulla... Ihan niinku sulle, jos varaa heittää 2 euroa! Moikka! Ei sulla mulle 2 euroa. Hei, anteeksi. Ei sulla heittää mulle 2 euroa. Mä hävitin mun matkakortin. Kiitti tosi paljon. Joo, toi se on. Me halutaan vaan auttaa sua! Taas päästä karkuun. No, ainakin me tiedetään, että täällä päin se tyttö nykyään liikkuu. Lähdetään. Sulle taas tulee joku viesti. Jaa. Ai se on, Ismo se on tulossa niiden pizzojen kanssa. Mä vien nää roskat samalla. Nähdään siellä Ismon luona. Mä oon täällä virka-asialla. Sopiiko, jos kysyn muutaman kysymyksen? Siitä sirusta, kun sä taas haluat jauhaa. Hän sanoi, etten ole nähnyt sitä. Mäpä olen. Me saatiin varma näköhavainto sirusta tässä lähistöllä. Häh? Milloin? Tänään. Nyt olisi järkevintä, jos sä kertoisit kiltisti kaiken, mitä sä tiedät. Mä en tiedä, mitä se touhuu. Mutsi soittelee Ruotsista. Onko sulla vielä jotain? Eipä kai. Otathan sä yhteyttä, jos sä haluat kertoa enemmän. Se olisi Sirukin parhaaksi. Missä oikein oot? Täällä kävi just Kyttää kyselemässä susta. Kai sä pidit pääs kiinni. Tietty. Mut sä et siis mennytkään takas nuorisokotiin, vai karkasit sä uudestaan? Mä selitän myöhemmin. Mua ahdistaa olla täällä huudeilla. Tuntuu kuin kaikki olisi mun perässä. Missä majailet? Onko sulle ruokaa? Mulla ei ole mitään hätää. Mä lopetan nyt. Ai, no kato nyt vähän eteen. Puhu itselles vaan! Hei. Mähän tunnen sut. Sä oot se sama hulikaani, joka lukitsi mut kauppaa. Onko sulla väärä lääke? Hei, äläs mene minnekään. Sä varastit mun avaimet. Näpit irti, hullu! Sä saat maksaa! Lukkojen vaihtaminen ei tullut halvaksi. Enää ikinä vedätä mua siitä, missä meet.
Ja vastaat puhelimessa. Mä en halunnut, että sä joudut turhaan stressaa mun takia. Mä stressaan joka tapauksessa, kun mietin, että saatat vaikka lojuu jossain kuolleena. Kyllä mä osaan itsestäni huolehtia. Ai kadulla vai? Kuvittelet sä, että mä menen takas nuorisokotiin? En tosiaankaan. Missä sit meinaat nukkua? Jossain. Kyllä mä jonkun mestan löydän. Hei, oota nyt vähän. Mulla on yksi idea. Sun pitäisi olla kunnolla. Isabella tappaa meidät, jos saa tää selville. Joo. Shh. Sattuuks vaan? No hätä. Tsekkaa. Timangityyny. Miten se Isabella suostuu asuun teillä, vaikka silloin tällainen lukaali tyhjillään? No, Niilo, Helenan kanssa enää sopii, kun se menee siihen asti, kun se synnyttää. Siinä tapauksessa mä toivon, että ei se synnytä ikinä. Mä majailen mieluusti täällä. Joo, no mä menen viemään nää Isabellan laukkuun ennen kuin se huomaa. Et sit jätä mitään jälkiä tänne. Kukaan ei saa tajua, että täällä on outo. Mä ei osaa nää hommat. Mut jos keksit tätä jäänää, mistä ei voi jäädä kiinni, niin aina vaan parempi. Kiitti, Tale. Mä olisin ihan pulassa ilman sua. No, moro. Mitä? Mä tunnen sut. Sä oot se sama teinivandaali, joka telkesi mut tänne kauppaan ja vei mun avaimet. Joo, luikin vaan taas tiehäs. Törmäät johonkin niin, että pizzalaatikot vaan lentelee. Ehkä sunkin kannattaisi siirtyä salaattiin. Älä sinä napero kuule mulle ala! Jos mä näen sut vielä täällä, niin mä kutsun poliisit! No niin. Hei, nyt sinä istut siihen, noin, ja puhut. Mä kysyn sulta nyt viimeisen kerran kauniisti, ennen kuin mä soitan poliisit. Minkä ihmeen takia sä pyörit mun kauppani kulmilla? No, oma paha on valintas. Mut tää ei oo sun valinta. Anteeksi, mitä? Ismon valinta. Ei tää sun kauppas oo. Mitä ihmettä sä nyt oikein puhut? Tän kaupan omistaa mun mummo, Elsa Toivio. Nytkö sä etsit täältä mummoas? Montaks kertaa se pitää sanoa, että menee jakeluun? Niinkö niitä mummoja nykyään etsitään, että lukitaan toiset yökaudeksi lukkojen taa? Mitä jos sä nyt vaan kertoisit, missä se on? Ja mitä, jos sä nyt vaan kertoisit, mitä sä oikein haluut? Ja senttiäkään ei tipu kassasta. En mä halua rahaa. Mä haluan nähdä Elsan mun mummon. Mä en tiedä, missä se asuu. Enkä mä oo koskaan edes tavannut sitä. Mutta mä oon nähnyt siitä valokuvia. Jos sä tosiaan olisit Elsa Toivion lapsenlapsi, niin sulle olisi kyllä kerrottu isoäitis kohtalosta. Mitä sille on tapahtunut? Elsa lepää nykyään hautausmaalla. Onks mummo kuollut? Mitä mä nyt teen? No, mikäs nyt on? Mitä se sulle kuuluu? Siis mä oon todella pahoillani, saatan olla vähän liian jyrkkä. En mä sitä. Mua vaan harmittaa, että mummo on kuollut. Just kun mä olisin eniten tarvinnut sitä. Jos tää Elsa on sun mummos, niin oot sä sitten Liisan tytär? En kun Pekan. Se on Elsan poika. Tiesit sä, että Pekka on... Kuollut. Kai mä nyt sen tiesin. No vaan jotenkin niin hirvittävän vaikea uskoa tätä. Susta ei ollut mitään tietoa perunkirjoituksissa. Ei kai ollut, kun faija kuoli enneksi edes tunnusti isyytensä. No entäs sun äitis? Kai se nyt olisi voinut antaa susta jotain tietoja.
Se Alkkisny ei ole hoitanut muitakaan velvollisuuksia. En mä voinut edes vuosia enää asua sen kanssa. Vai niin? No onpa aikamoinen tarina. Etkä sä tietenkään usko mua. Hei. Mä tunnen yhden, joka voi tunnistaa sut. Kuka se muka on? Elsan tytär. Liisa. Ihan tosi. No tosissaan luulin, että Elsa muun muassa mun viimeinen toivo päästä pois sieltä nuorisokodista. Arvaa miltä tuntui, kun Ismo sanoi, että se on kuollut. No varmaan kauhealta. Mitä se sit sanoi? Rupes selittämään, ettei se edes usko, että Elsa oli mulle sukua. Se siitä sitten. Mutsi laskaa tuskin mitään aikeita raitistuu. Ei pienintäkään toivoa. Mut arvaa mitä? Ihan mieletön yhteensattuma. Ismo tuntee mun tädin. Eikä? Joo, sen nimi on Liisa. Ja mäkin muistan sen hämärästi, kun käytiin sen luona. Toivottavasti sekin muistaa sut. Täytyyhän sen muistaa. Ainakin, että mä oon olemassa. Vaikka mä olin tietty tosi pieni, kun viimeksi nähtiin. Voihan teillä olla samaa näköäkin. Ja varmaan se on kivakin, jos se on Ismon kaveri. Ismo on kuitenkin ihan jees äijä. Tärkeintä olisi, että sä haluaisi auttaa mut pois sieltä nuorisokodista. Varmasti auttaa, jos te olette sukuakin ja kaikkea. Kelaa, mun ei enää tarvitsisi asua missään laitoksissa. Mitä Liisa sanoi, kun sä kerroit sille musta? Mä en oo kertonut sille vielä mitään. Et vai? Niin, mä ajattelin yllättää sen. Toivottavasti se pitää yllätyksestä. Ihan varmasti. Sori, mut mistä täällä on vessa? Se on tuossa eteisessä. Täällä ollaankin kotona. No ollaan. Ja vielä 2 kappaleen. Tässä sattui sellainen eriskummallinen juttu, jonka vain sinä voit ratkaista. Mistä sä nyt puhut? Eräästä nuoresta tytöstä, joka saattaa olla sulle tuttu vuosien takaa. Oot sä Liisa? Siis, tunnetteko te toisenne? Mistä ihmeestä sä oikein luulet, että me tunnettais toisemme? Koska Siru on sun veljestytär ja etsimässä täällä Elsa mummoaan. Vaikka valitettavasti vähän liian myöhään. Niin, tai sitten jollain on pikkusen liian vilkas mielikuvitus. Ehkä, mutta ei kuitenkaan yhtä vilkas kuin ihmisellä, joka haluaa... Ei, mutta nythän mä muistan sut. Tietenkin. Sä olet vaan niin muuttunut sitten viime näkemään. Aika ihme, jollen olis. Onhan siitä varmaan 10 vuotta, kun viimeksi nähtiin. Mutta samat silmät sieltä loistaa kuin ennenkin ja nenäkin ihan entisellään. Sä et taidakaan tunnistaa mua. Kai sitä ihminen muuttuu vuosien aikana, vaikka sitä oikein itse uskoskaan. Mut hei, aivan ihana nähdä sua pitkästä aikaa. Mä tuon meille jotain pientä purtavaa. Hei, voidaanko sopia tuolla ihan hiljaa siitä kauppaepisodista? Miksi? Liittyykö se jotain laitonta? No ei mitään sellaista. Mä tein sen kaiken rakkaudesta Ismoon. Aika outo rakkauden osoitus lukita se omaan kauppaansa. No mä kerros joskus kaiken. Mitä sen naiset täällä jo juoruvaa? Kunhan Sirun kanssa muistellaan menneitä. Mitä sen naapurin Veikko on muuten? Onko sillä vielä se saksanpaimenkoira? No, olen mäkin, että nyt semmoisia vanhoja asioita voi muistaa. Mut hei, kerro Ismolle, mitä sä oot oikein puuhaillut näiden vuosien aikana. Eipä ole kauheasti kerrottavaa. Siitä asti, kun mutsi alkoi juoda, mä oon lentänyt lastenkodista toiseen. Eikö sulle löytynyt sijaskotia ollenkaan? Mä en taida olla ihan niitä halutuimpia adoptiolapsia. Ihmiset, ne on niin julmia. Silloin kun mä pelasin mun rahat ja asuin teltassa, niin mun kohtalo ei tuntunut kiinnostavan ketään. Eikö se ole ketään ystävää, kenen puolen turvata? Vaikea saada ystäviä, kun koti vaihtuu vähän väliä. Nekin harvat, mitä mä oon saanut, on löytynyt netistä. No nyt sä oot löytänyt 2 ystävää. 2 ystävää, joihin sä voit luottaa. Hei! Mä tulin hakemaan vähän ruokatarvikkeita. Mä ajattelin, että voitais viettää semmonen romanttinen kynttiläillallinen tänään. Olisiko sulla jotain toiveita ruoan suhteen? Ismo. Kutsutaan Sirukin mukaan.
No kyllä sitä romantiikka vähän karisee, jos on tuntematon teinityttö samassa pöydässä. Kyllähän me nyt ehditään vielä viettää niitä romanttisia illallisia. Mä näen sieluni silmin Sirun kyyhöttämässä yksinäisenä jossain nuorisokodissa. No etköhän sä vähän liioittele sen kärsimyksiä. Ei Suomi mikään kehitysmaa ole. Eihän me tiedetä, miten rankkaa Sirulla on ollut. Nuoruus on rankkaa joka tapauksessa, on sitten lastenkodissa tai ei. Mitäs konstaapeli? Mä tulin virka-asioissa. Me ollaan saatu vihjeä, että yksi meidän etsimä henkilö saattaisi majailla näillä nurkilla. Muistatteko te nähneen tätä tyttöä?